Ja se on, me olin täällä tervetuloa takaisin tänne kanavan pariin. Nyt meillä on tässä tämmönen uusi hieno peli nimeltä Workers and Resources Sovjetski Republitski. Ja tänään me jotain vähän kokeilta tätä siis. Mulla oli alun perin tarkoitus kuvata ihan niinku eka kerta, kun pelaan tätä ihan se eka kerta. Suunnitelmat meni vähän uusiksi, koska kun mä kuvasin sen mun ekan kerran, kun mä pelasin tätä peliä, niin screen recorderi feilasi jotenkin oudosti ja se ei oikeesti taluttanut yhtään mitään. Se katsoi, kun mä olin kuvata ehkä 40 sekuntia alusta. Nyt mä siis, tää ei oo ihan mun eka kerta, mutta tää on mun toka kerta, kun mä kuvasin tätä peliä. Eli siis sitten vaan ruvetaan tämmönen niin game. Otetaan varmaan ihan vaan blankki mappi. Overall mania mode, juu. Energy, se ei joo. Koska se alku kannattaa, se kannattaa, se on tosi kokreiliin sen ekan kerran kun valita. Niin building on, niin sekin oli tosi vaikeaa. Sitten jos autotkin tarvii polttoainetta, niin se oli varmaan huomattavasti vaikeampi. Okei. Päivä ja hyvä kiertää. Yöllä on aika pimeää. No, olihan se enable, se on tuo paljon mielenkiintoisempaa tähän. Me halutaan kaikki kulkuneuvot käyttöön, niin se on tästä mielenkiintoisempaa. Okei, sit varmaan pistetään vaan niitä close-maailma ja aloitetaan meidän uusi pelikokemus tästä näin. Tervetuloa takaisin tänne, nyt me ollaan päästy vihdoinkin tänne maailmaan. Jätetään palvelumme tänne aika keskelle mappia, muuten on jokin tästä tuntuu näkyvä. Nämä mapit on meinaan ihan järkyttävän kokoisia. Huomattavasti Sovjetruusin esimerkiksi City Skylinesissa on. Eikä tarvii ostaa lisää maata, vaan kaikki on heti valmiina. Mä ajattelin, että mä itse sanon viime kerralla, kun mä aloitin tänne, vaan että mä etin eka, että mistä löytyisi esim. Rautaa ja hiiltä, koska mainannut saa paljon rahaa ja kaikkialla ei oo hiiltä ja rautaa, mikä on äärimmäisen hälyttävää. Tietysti se rauta joutuu etsimään manuaalisesti tälleen. Käydään läpi tällä mainilla. Tossa on vähän. Tossakin on jonkun verran. Täällä on rautaa. Jotakin se lähellä jossakin kiiltä. Eikä se lähde kovin kauas seikkailemaan. Tässä tuntuu olevan jonkun verran kiiltä tässä. Mutta esim. Tässäkin on jo huomattavasti. Se on vähän käytetään. Täällähän on hiiltä. Varmaan eka sitä oli se. Täältä se sitten kohtaa paikka rautamaille. Täällä oli ne. Tästä tie menemään tohon suuntaan. Tohon saadaan rautamaille. Täällä päin on ne. Täältä saisi paljon hiiltä. Pitäisikö musta? Ja kuitenkin olla tää lähempää kuin meidän Iron Mine. Koska täälläkin kuitenkin on jonkun verran hiiltä. Auto se ei mene. Ensin jossain tässä vähän ei ole kaupalla täällä. Ei. Tuossa tässäkin esimerkiksi. Jonkun verran saa hiiltä. Otetaan samoin täältä massiivisesta alueesta. Kuinka paljon sitten
mulla on täällä tosi kauasta zoomata, mutta ei mulla luokkaan, että zoomata sisälle. Ja lainaus. Noniin. Miten me päätetään? Eikö taas? Kai zoomataan vähän lähemmäs. Siinä on vielä lainaus. Varastamiset sanat, varastoitua kaikki hiilittelyt, vain tarpeesta saadaan tohon. Sitten me tarvitaan vähän infrastruktuuria, joka ei vaan konveijia. Nyt kaikki meidän mainaavat hiilit siirtyy suoraan tuonne varastoimaan voidaan helposti sen. Vaan repoilla sit siirtää tuonne noin. Tässä meiltä mun tosiaan siitä. Sillä ei ole tekemään hienoa. Joskus se vuoristossa on tosi hankala mennä teitä. Täällä se ei näköjään tuota mitään hankalaa. Hienoa. Tossa näköjään on. Se on näköjään tossa se on. Voimisiko laittaa toi? Okei, logiikka. Äsken näytetään vähän niin, otin vähän matkaa pääsee eteenpäin sitä. Hyvä tulee. Tohon asti. Miten tässä ylöstöitään tämän ihmeen Ironman? Jos otan tähän välissä olevan tasaisen kaavalalle, mutta täällä päästä tää menee niin kuin kauan. Se on sitten Ironman ylimainen välissä. Koska toi tarpeeksi. Yhä on liian iso alamäärä. Noin iso alamäärä.
tohon vaikka. Se oli tästä vielä vähän pidemmän tuolla Iron Manille ja Manille on samalla. Eli me tarvitaan tänne Iron Manillekin se aggregaatin varastojuttu. Missä se on tuolla noin. Tossa on kai intake. Enkä mä pysty itse lähteen kai. Tarpeeksi. Tässä on tasattamainen maasta. Läksteen. Mikään nyt kelpaa. Ahaa, nyt saadaan tää. Ahaa. Tarvitaan sitä ihmistä. Kauhean monet. Mikä tulee tuolta pois, niin se varmaan. Ei se ollutkaan mitään uutta. Toki me tietysti helposti näitä varmaan viime juttu. Jos me tietää aina kauhean virheitä. Rautamainen suoraan tai niitä tietä vaan. Aha. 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 Autisetta. Ei. Tätä kautta. No. Ei mun kyllä toteuttaa sitä. Okei. Matala. Silti. Ahaa, silti se kaikki. Kävikin ihan kalliimpia se tarkentaa. Missä se mikään se koska toivallisesti tulisi toimia. Se olisi ollut kätevää rakentaa nää. Se olisi tullut odottaa myös se olisi yhdistää näitä, mitä sitten meillä on. Nyt me ollaan kuvattu vain. Välitään kunnon rekkaliikennettä liikenteestä. Tähän tulee sitten auto. Se ei tohmasta sitä liikennettä. Tuohon pitäisi kääntämistä rakentamaan kaupunki. Ja nyt sitä siellä raja-asema. Ei sillä tätä tarvitse ja se on NATO. Alueella tuolla NATO ilmastokoppana. Koska mä en tiedä sitten, että jos myy NATOlle, niin saa pitää ollenkaan rubleja vai onko meidän dollareita. Mutta tätä lisää dollarit on vähän turvia. Lukut on niin se millä me säännöllä pelataan. Tuolla kuitenkin jos raja-asema. Juu, tietää sitten junaliike. Tähän voitais tämän tekemään kaupunkia. Varmaan eka junat tarvii kaikkea valmiiksi. Junat on tärkeitä tämän kuitenkin kaikki meidän.
oikeisiin paikkoihin. Siihen juolaan. Cargo Train Station, mikä tarvii varastorakennuksia, eli nekin pitäisi ottaa huomioon. Joo, se on vaan ne aggregaatti vaivon, mitkä pystyy varastoimaan. Tääkin on hyvä olla. Sitä tarvitset kai aggregaattiaseman, jos haluat. Tää on se, mitä me tarvitaan, jos me halutaan. Sen tarvitset olla kyllä silleen, että noista saadaan tavaraa sisään. Miten kai se sitten tekisi? Mitä tää on? Kyllä se on täällä, se on täällä. Oikeaan kohtaan vielä. Aha. Nyt kaikki autottomaiset on tuomaan tavarat, jotka pystytään vastaamaan tuosta niiden junavaunuihin. Hienoa. Missä se lähdetään ja asema olikaan? Ne olikaan jossain täällä, mutta ne olisi tuolla. Ei se oli vaan bensaa, joka oli vähän. Jonniman on varmaan lähes raja-asema. Siinä on kyllä aikamatka. Ei kun varmaan vaan sitten vetämään junarataa sinne. Tuolla on Jonniman. No aika suoraan rataa vaan vetää. Mutta se ei mene tuolta mitään kauan suurta rautaa. Ei pysty vaan hommia.
No niin, tervetuloa takaisin. Meillä on rakennettuna täysin toimiva ihan rautatieverkko, millä saadaan kuljettua kaikki meidän mahtavat tuotokset sitten jostain syystä NATOon sitten myytiin, koska teollisuuden raja oli ihan vielä kaukana, ja me rakentaisimmekin jossain kohtaa myytynyttä, nyt ei yhtään toimi tää versio. Seuraavaksi ideana olisi varmaan rakentaa vähän tähän liittyviä rakennuksia. Sitten täällä on tiila. Nää on sitten hyvä. Tää on Kiinan supermassiivinen rakennus. Tarviiko niinku sähköä vaikka me ollaan pelimoodissa, jossa sähkö ei niinku oo mukana ollenkaan. Ja nyt se peli kaatui. Okei. Joo. No. Tää olikin tämmönen vähän lyhyempi episodi. Joni kiittää ja kuittaa ja nähdään sitten ensi episodin Marissa, eli se on sitten